Apua, sä saat saman tuloksen kuin mä. Seuraavalla kierroksella heitetään vähän kauempaa, kun tää alkaa olla niin helppoa. Paljon. 36. Oho, mistä siihen ilmestyit? Iltaa. Iltaa tuolta huoneestani. Me heitetään tikkaa. Juu, minä näen sen. Tuutko mukaan? Kuka antoi luvan tuoda tikkataulun sisään? Ei kukaan, en ole kysynyt keltään lupaa. Meilläkään ei saa sisällä heittää tikkaa. Ei varmaan niin. Miksi? Kato, seinään tulee reikiä. Niin, mutta ei me seinään heitetä, vaan tauluun. Niin, joskus voi lipsahtaa viereen. Täytyy ehkä lopettaa. Niin. Hannu ei varmaan osaa heittää. En osaa vai? Kuka ennätys viidellä on 46. 46? Ei uskota. Ai ei uskota vai? No antakaa tänne, mä näytän. No niin. Wow. Tosi hyvä. No, mitä sanotte? Sä oot melkein yhtä hyvä kuin meidän isä. Miten niin melkein? Se heittää yleensä 50, mutta se harjoitteleekin tuossa lampparissa. Juu, siellä, joo. Meidän äiti ja Roope hakee se aina kotiin, jos sitä ei ole kuulu ihmisten aikoina. Aha. Ehkä sunkin pitäisi mennä harjoittelemaan sinne. Niin. Joo. Hurmala. Joo, kyllähän on. Hetkinen vaan. Liisa, puhelu. Kuka? Joku Perttu. Voi ei! Siis tulet sä puhelimeen vai sanonko mä tänne, että voi ei? Ota nyt. Liisa? No ai, mitäs tässä? Heitettiin tikkaa. Ei kun Elli tässä vaan tirskuu. En mä tiedä, oota mä kysyn. Se kysyy, että mentäisikö me niiden pihalle. Ei mennä. Ei me tulla. Joo. Missä te ootte? No tulkaa sitten. Joo. Moi. Apuna tulee tänne. Mitä me nyt tehdään? Oi per! No netti sentään, se olisi ollut 10. Mä olisin saanut 50, jos te ette ole säikäyttäneet mua. Niin meidän isäkin aina sanoo. Nyt sun täytyy lähteä lamppariin harjoittelee. Minä en lähde mihinkään lamppariin, vaan nyt toi tikkataulu viedään ulos. Sen paikka on autotallin ovessa, niin kuin näette, niin tikat voivat lentää ihan mihin sattuu. Ei me vaan lentänyt. Niin, jos mä olisin naurannut sillä tavalla, kun te nauroitte äsken, kun mä heitin, niin varmaan olisi lentänyt. Mutta ethän sä osaa nauraa niin. Osaanpas. Et osaa, näytä. No niin, oliko muuta? Ei muuta. Mutta minulla on. Kukas se Perttu on? No se on Oskun kaveri. Kukas se Osku on? No se on taas Pertun kaveri. No joo, mutta keitä ne ovat? No meidän kaverit tietysti. Niin. Mutta ettekä nyt sentään vielä ole... Ai, kimpassa vai? Niin, ettekä nyt sentään vielä ole kimpassa Osku ja Pertun kanssa. No ei tietenkään, ne on meidän kavereita. Niin just. Jaha, joo. Kuulkaa, minä menen käymään Margiteluna tuossa naapurissa, niin pärjättekö te kahdestaan? Eiköhän me pärjätä. Mitä sä teet siellä? No minä menen kylään. Margit tarjoaa iltapalaa ja sen sellaista. Mutta minä jätän puhelinnumeron tuohon eteisen pöydälle, niin ei kai teitä pelota. Ei. Tulella ei sitten saa leikkiä. Ja ovea ei saa avata kellekään tuntemattomalla. Ei. Ei mulla ole mitään hätää. Sä voit vaikka soittaa tänne, jos itsellesi tulee. Mikä? No hätää. Joo, minä soitan.